Sulla oli yksi ainoa tehtävä. Sulla oli yksi ainoa tehtävä. Ei suuhainen ja sukeusilo. Ja sinä epäonne sulla hei Kari! Olla sulla oli yksi ainoa tehtävä tässä maailmassa. Olla Henkari! Ja sinä epäonnistuit siinäkin. Sulla oli yksi ainoa tehtävä tässä maailmassa. Sulla oli yksi ainoa Henkari! Tässä maailmassa. Sulla oli yksi ainoa tehtävä tässä maailmassa. Olla Henkari! Ja sinä epäonnistuit siinäkin. Henkari! Ja sinä epäonnistuit siinäkin. Ainoa Henkari! Ja sinä epäonnistuit siinäkin. Olla Henkari! Ja sinä epäonnistuit siinäkin. Ja sinä epäonnistuit Henkari! Ja sinä epäonnistuit siinäkin. Ja sinä epäonnistuit siinäkin. Ja sinä epäonnistuit siinäkin. Epäonnistuit siinä. Olla Henkari! Ja sinä epäonnistuit siinäkin. Ja sinä epäonnistuit Henkari! Ja sinä epäonnistuit siinäkin. Ja sinä epäonnistuit siinäkin. Ja sinä epäonnistuit Sulla oli yksi ainoa tehtävä. Olla Henkari. Ja sä epäonnistuit siinä. Sulla oli yksi ainoa tehtävä. Olla Henkari. Mutta sä epäonnistuit siinäkin. Siis sulla oli yksi ainoa tehtävä tässä maailmassa. Olla Henkari. Mutta sä epäonnistuit siinäkin. Se tarkoittaa, että sinut on tuolla. Henkari! Sulla oli yksi ainoa tehtävä tässä maailmassa. Henkari! Henkari! Kaupan pullonpalautuspisteen vieressä on vesihana. Sen alla on kätevää käydä suihkussa, kun kotona ei ole suihkua. Kaupan pullonpalautuspisteen vieressä on vesihana. Siinä sen alla on kätevä. Oli suihkussa palautuspisteen vieressä on vesihana. Siinä on kätevä käydä suihkussa, kun kotona ei ole suihkua. Olin Kaupan palautuspisteen vieressä on vesihana. Sen alla on kätevää käydä suihkussa, kun kotona ei ole suihkua. olin suihkussa, kun joku ja huusien. Vieressä on vesihana. Siinä sen alla on kätevää käydä suihkussa, kun kotona ei ole suihkua. Kaupan pullonpalautuspisteen vieressä on vesihana. Sen alla on kätevä käydä suihkussa, kun kotona ei ole suihkua. Kaupan pullonpalautuspisteessä on vesihana. Sen vesivirtauksen alla on kätevä käydä suihkussa, kun kotona ei ole suihkua. Olin suihkussa, kun pullonpalautuspisteen suunnilleen sen kohdalla on semmoinen vesihana. Siinä on tosi kätevä käydä suihkussa, kun kotona ei ole tuota suihkua. Kaupan pullonpalautuspisteen siinä
kohdalla vieressäni yksin on kriivisin omisiin selväsen joon kaivakaan uusia. Soikosi niin kotona ei ole suihkua. Vain välillä on kuitenkin pitää suihkussa käydä muuten kuin että matoiluisia. Olin suihkussa, kun joku yhtäkkiä huusi, että toikus noitus ja saatana! Suihkussa, kun joku yhtäkkiä huusi, että toikus noitus ja saatana! Hei tarjoilija, miksi suihkussani on saatana? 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 Miksi suihkussani on saatana? Miksi suihkussani on saatana? Hei tarjoilija, miksi suihkussani on saatana? Miksi suihkussani on saatana? Hei tarjoilija, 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 miksi suihkussani on saatana? Sulla oli yksi ainoa Tarjoilija, miksi suihkussani on saatana? Hei tarjoilija, miksi suihkussani on saatana? Hei tarjoilija, miksi suihkussani on saatana? mutta sä epäonnistuit siihen. Se tarkoittaa, että sinut voi tuottava. Sulla oli yksi ainoa tehtävä tässä maailmassa. Olla tenkari. Mutta sä epäonnistuit siinäkin. Tenkari. Sulla oli yksi ainoa tehtävä tässä maailmassa. Olla tenkari. Mutta sä epäonnistuit siinäkin. Sulla oli yksi ainoa tehtävä tässä. Sulla oli yksi ainoa tehtävä tässä maailmassa. Olla henkari. Ja sinä epäonnistuit siinäkin. Henkari! Sulla oli yksi ainoa tehtävä tässä maailmassa. Olla henkari. Ja sinä epäonnistuit. Henkari. Ja sinä Sulla oli yksi ainoa tehtävä. Sulla oli yksi ainoa tehtävä tässä maailmassa. Olla henkari. Ja sinä epäonnistuit siinäkin. Henkari!